Niin, nyt on melkein viikko kulunut aiheen äärellä. Ja mä olen öljynnyt tätä alustaa, mä olen siirtänyt mattoa pariin otteeseen. Ja ihan kaikkia ohjelmia en ole mennyt läpi. Näitä alimmaisimpia mä en ole mennyt ollenkaan läpi vielä. Jostain syystä. Ja aika ärsyttävä musiikki. Mä pidin sitä hyvänä ideana, että mä laitan YouTubesta jotain musiikkia. En mä oikein tykkää tästä. YouTubestahan saa Okei. Okay. Mä oon tehnyt semmosia 6 kilometrin lenkkejä. Tänään mä oon tehnyt 1 6 kilometrin lenkin. Sitten mä laitoin itselleni nyrkkeilysäkin, potkunyrkkeilysäkin tonne. Ja mä oon kerran ruuveja kiristänyt tässä näin. Maton siirtäminen, keskittäminen on vähän hankalaa, kun on aivovamma, niin sen tajuaminen. En muista sanonko jo, mutta nyt en laita yhtään ohjelmaa. Mä vaan meen minkä meen. Lähinnä näyttääkseni itselleni. Tää mun kunto muuttunut ollenkaan tässä noin viikon aikana. Haluan ainakin tätä jatkaa. Ootat siellä mä. Asiksen kengät ja vanhemmat, joilla mä oon juossut 7 vuotta ja uudet, millä mä en kovinkaan paljon juossut. Otetaan vähän lämpöä. Kutosen kohdalla on jo pakko höyly tätä. Välillä se tuntuu natisevan. Onko mun paino sit lisääntynyt? Thank you.
No. Kai se vähän toi kroppa sieltä enemmän. Mä nyt pysäytän videoinnin, jatkan juoksemista. Ensin avaan oven. Kiitos, jos jaksoit seurata.